No niin, ja nyt olisi seuraavana testissä Rainbown Chicken Tikka Masala. Tällainen ruoka, valmis ruoka. Tämän näköinen. Joo, mie heitän tää hetkeksi tonne mikroon, niin katsotaan sen jälkeen miltä se maistuu. No niin, ja sinne vähäksi aikaa. No niin, ja nyt se oli aikansa tuolla mikrossa ja nyt päästäis maistelemaan. Katsotaan tuleeko miten kuumaa. Ja tosiaan tuossa kaverin luona käymässä, niin menin toiseen huoneeseen. Piti ihan lähteä makkuhuoneeseen tätä video tekemään lattialle, kun ei tällä minkäänlaista ruokapöytää nyt oikein sattunut olemaan. Ja tuolta saatais kuulua muutenkin kaverilla NR-pelit menossa tuolla, niin saattais vähän kuulua taustalla ikävästi. Tässä näin, mutta joo. Katsellaan nytten tämmöstä kanaa ruokaa tosiaan, niin on sarisia. On kyllä yllättävän hyvä, että pieni tulisuuskin tuolla taustalla on. On. Mutta enemmänkin saisi olla. Pitäisi varmaan itse Blairsia, jos kotona olisi, niin lisäisin varmaan tähän hieman hituisen. Kyllä. Sitten noita riisiä tuonne sekkaan, niin ei ihan hukkaan menee. Riisiä on yksinään aika tylsä syödä. Joo, tuolla mennä tippuu jo lattialle. Kyllähän tätä vähän jo tippuu. Mutta tosiaan ruokaa juomana tänään vähän. Edellisessä oli maito, mutta tänään nyt on tossa vähän tämmöstä ei niin maitoa kuitenkaan. Pystyy sä tällä huomenna vapaa päivä, niin pystyy hyvin muutaman ottamaan ja hyvällä omalla tunnolla. No niin, ja nyt kokeilin myöskin tosiaan kun kuvaan kännykällä, niin kokeilen vaakatasossa kuvata, kun edellisen videon kuvasin pystysuunnassa, niin siitä nyt tuli vähän tommonen hölmön näköinen, kun sen tänne tubeen iskin, niin Mutta tosiaan arvosana tälle ruoalle. Semmonen nasahtaa kuin 3/5. Hyvää makuista ruokaa, mutta tämmöiseksi valmiiksi ruoaksi hyvä, mutta tämmöisellä on vähän vaikeampaa, parempaa arvosanaa antaa. Kyllä. Ei oo muuta kuin mä vedän tässä loppuun ja heipsan vain.